Käyn kanssa. Palaan käyn. Päivän. Voitko pelaa golfia? Tuu niin. Ois ihan kiva. No. Hirveesti mehtä. Tuuliko se Niin hirveesti mehtä ja järveä. Niin. Me ollaan suunnalla. Onko se niinku koko näkynyt mitä tätä voi nähdä? Tässä. Onko se niinku kuvattu kokonaan ympäri? Ei. Se on niinku tuo, mitä tästä ikkunasta näkyy. Juho. Kokeillaanko me käydessä naanut kasvu alas?